Terve! Yhdysvaltain presidentin vaalit 2020 lähestyy. Ja tietysti jälleen kerran on luvassa erittäin jännittävä tulos. Nimittäin siinä maassa on sellainen kaos ollut kyllä tää vuosi 2020, että varmasti monet ottaa siellä muutosta. Mä ajattelin, että tää on sellainen video, jossa mä kerron mun veikkauksen siitä, että kuka tulee olemaan näiden vaalien voittaja. Vuonna 2016 mä arvasin oikein ennakkoon, että Donald Trump tulee presidentiksi, vaikka moni mediassa oli eri mieltä, varsinkin Suomen mediassa. Tällä videolla käydään läpi, että mikä on tämänhetkinen tilanne ja minkälaiset asiat tähän presidentin valintaan Yhdysvalloissa vaikuttaa. Mä toivon, että sä tämän videon jälkeen koet ainakin mahdollisesti oppineet jotain uutta näistä vaaleista ja koet, että oot aika hyvin kärryillä tämän videon jälkeen, että minkälainen tilanne siellä on oikeastaan tällä hetkellä menossa. No jos sulta jotenkin ihmeellisesti on voinut tää asia mennä ohi, niin tällä hetkellähän Yhdysvaltain presidenttinä toimii Donald Trump. Oikeastaan kaikkien yllätykseksi Donald Trumpin johdossa Yhdysvallat ei ole vielä missään kolmannessa maailmansodassa tai täysin murtunut, vaan vielä se on jokseenkin pystyssä. Hyvin ei silti missään nimessä ole varsinkaan vuosi 2020 mennyt, kun maailmantilanne tämän viruksen myötä muuttui ja jenkit ei ehkä reagoinut tähän virukseen millään parhaalla tavalla. Nimittäin Yhdysvallat oli ehkä tämän viruksen pahimpia kärsijöitä. Hypätään takaisin vuoteen 2016, joka oli monelle varmasti dramaattinen vuosi, kun he tajuskin, että sen sijaan, että se olisi pelkkä meemi, niin Donald Trumpin presidenttiydestä tulikin ihan täyttä totta. Vastassa noissa vaaleissa oli demokraattien Hillary Clinton, joka oli lähes poikkeuksetta ennakkosuosikki. Trump onnistui kuitenkin noissa vaaleissa kääntämään skandaalit ja mediahuomion edukseen. Donald Trump sai Clintonin jopa jossakin määrin pulaan, kun Trump toimi niin röyhkeästi ja suorasanaisesti. Clinton teki siinä ehkä ison virheen, että hän lähti tähän Trumpin peliin mukaan, eikä sit oikein pärjännyt ja jäi tällaisessa naljailussa ja nimittelypelissä täysin kakkoseksi. Yhdysvaltalaisten tyytymättömyys sellaiseen tasaiseen presidenttiin, jolla on pitkä poliittinen ura ja Valkoisen talon juurruttamat aatteet taustallaan, näkyy sitten siinä äänestystuloksessa 2016. Suomessa aika vähän mediahuomioon tuli se, että Obamaan oltiin täysin tyytymättömiä vuonna 2016. Moni taitaa elää vieläkin sellaisessa kuvitelmassa, että kaikki tykkäs Obamasta, että Barack Obama oli paras ikinä, mutta esim. Tämä Obamacare-hanke, joka yritti tuoda varsinkin terveydenhuoltoon sellaisen sosiaaliturvan piiriin, niin sai osakseen kyllä paljon tyytymättömyyttä, koska moni ei halunnut maksaa mitään siitä turvasta Jenkeissä, vaan mieluummin veti vähän silleen jolosti, että jos sattuu jotain, niin sit maksetaan, mutta jos ei satu mitään, niin sit ei tarvi maksaa mitään. Donald Trump tuntui varmasti monelle äänestäjälle silloin vuonna 2016 sellaiselta protestiääneltä, jolla pystyi ilmaista helposti tyytymättömyyttä, ja toisaalta ehkä myös sellaiselta ratkaisulta, että no katsotaan mitä tällainen bisnesmies pystyy tuoda tähän poliittiseen pöytään. Clintonia saattoi monet myös pitää vähän pelottavana, koska sen luikautukset Syyrian tilanteesta ja Lähi-idän tilanteesta oli vähän sellaisia, että moni pelkästään aloittaako se oikeasti uuden sodan siellä. Sen takia moni täysjärkinenkin, joka ei edes halunnut protestoida, saattoi jättää Clintonia äänestämättä. No nyt ollaan vuodessa 2020 ja on uudet vaalit. Moni toivoo, että saataisiin sellainen ehdokas vastaan, ettei kukaan kallistus valitsemaan Donald Trumpia tällä kertaa. Nämä vuoden 2020 vaalit ratkee 3.11. eli marraskuun alussa, johon ei oikeasti ole enää kuin sellainen kuukausi. No tänä vuonna pääehdokkaathan on tietysti Donald Trump, luonnollisestikin republikaanien ehdokkaana, ja hänen varapresidenttiehdokkaana on Mike Pence, joka on myös tämänhetkinen varapresidentti. Monen mielestä kyseinen äijä on just niin penseä, kun nimi antaa olettaa, kun taas demokraattien pääehdokkaana on Joe Biden, jonka varapresidenttiehdokkaana on Kamala Harris, joka taas monen mielestä ei ole ollenkaan niin kamala, kun nimi antaa olettaa. Tällä hetkellä Trumpin kannatus on laskenut kuin lehmän häntä tämän huonosti hoidetun virusepidemian myötä. Ja ihan sitä perinteistä oletusta siitä, että jos joku on presidentti ollut yhden kauden, niin hän todennäköisesti jatkaa myös toiselle kaudelle, ei voi tällä kertaa tehdä. Historiassa 45 Yhdysvaltain presidentistä, jotka on yrittänyt toiselle kaudelle, 35 on siinä onnistunut. Eli prosentuaalisesti ajatellen toiselle kaudelle suuntaaminen on aika todennäköistä. Viimeksi toiselle kaudelle pyrkiessään presidentti on hävinnyt vuonna 1992, kun Bill Clinton voitti presidentin vaalit ja kun vastassa oli entinen presidentti George H. W. Bush, eli
tämä senior-versio näistä George Busheista. Jos otetaan huomioon tämä Donald Trumpin vastustaja Joe Biden, niin äkkiseltään voisi sanoa, että maalaisjärkeä siinä valinnassa ei ihan hirveästi ole käytetty, koska tietysti moni toivoisi, että vähän nuorempi, vähän sellainen ketterämpi, maailmanmenosta vähän enemmän ehkä perillä oleva tyyppi olisi ollut hyvä vaihtoehto tähän Donald Trumpia vastaan. Mutta sitten valikoitukin tällainen vielä vanhempi, vielä jokseenkin ehkä huonokuntoisempi, vielä ehkä jollakin tasolla enemmän pihalla monesta jutusta oleva tyyppi. Meemipotentiaali Joe Bidenin joissakin lausunnoissa on ihan huipputasoa, nimittäin hän on luikauttanut sellaisia asioita kuten I got hairy legs that turn blonde in the sun. The kids used to come up and reach in the pool and rub my leg down so it was straight and then watch the hair come back up again. I learned about kids jumping on my lap. And I've loved kids jumping on my lap. Ja yhdessä hänen vaalikeskustelutapahtumassaan, niin hän kutsui myös tällaista katsojaa läskiksi suoraan. Yeah, you do, but look, here's the deal. Bidenillakin on omat kyllä heikot hetkensä ollut. Joe Biden voi monelle olla myös tuttu henkilö kyllä siitä, että hän on ollut Obaman varapresidentti, jona aikana itse asiassa myöskin paljon levisi meemejä Bidenista. 2020 alkupuolella tuntui siltä, että Donald Trump tulee viemään Joe Bidenia kuin pässiä narussa ja jatkaa toiselle kaudelle, ja kaikki oikeastaan ennustuksetkin oli sen puolella. Viime aikoina kuitenkin, kun tuli tämä Black Lives Matter ja koronat ja kaiken maailman protestit ja muut, niin Donald Trumpin suosio on kyllä romahtanut. Joe Biden on kerännyt pisteitä edukseen ja häntä on kyllä helppo pitää sellaisena empaattisempana ja suvaitsevampana vaihtoehtona. Bidenilla on myös varapresidenttinään tämä Kamala Harris, joka olisi mahdollisesti USAn ensimmäinen naisvarapresidentti, ensimmäinen afroamerikkalainen varapresidentti ja ensimmäinen asialaisamerikkalainen varapresidentti. Tämähän on tietysti hienoa. Jos näiden herrojen arvoja ja ajatuksia katsotaan, niin voisi silleen hyvin nopeasti linjata, että Donald Trump on tällainen hyvin suora bisnesmies, lupaa työpaikkoja, tarkkoja maahanmuuttolakeja ja talouden kasvua Yhdysvaltain sisäisen tuotannon avulla. Trumpia ei kiinnosta ilmastonmuutos ja ei selvästi halua mitään kattavaa sosiaaliverkkoon tukeutuvaa terveydenhuoltoa. Biden sen sijaan on sellainen kaikkien asialla seisova, joka huolehtii myös ilmastonmuutoksesta. Hänellä on intressinä rakentaa monikulttuurinen tiimi taustalle ja uskoo maahanmuuton edistävän taloutta. Opiskelussa Biden haluaisi tarjota mahdollisimman monelle ilmaisia opintoja ja haluaisi terveydenhuollon kaikin puolin kattavammaksi. Kaiken kaikkiaan monella tapaa tämän voisi tiivistää niin, että Trumpin ajattelu on sellainen oman onnensa seppa-ajattelu, että kaikki huolehtii itsestään, kun sitten taas Bidenin ajattelu on sellainen, että auttaan kaveria ja huolehditaan toisistamme. Ennen kuin vielä ratkaistaan se, että ketä mä uskon, että voittaa nämä vaalit, niin käydään läpi yksi hyvin oleellinen seikka, nimittäin Yhdysvaltain äänestyssysteemi, joka on hyvä avata vähän tarkemmin ennen kuin lähtee purkamaan tätä sen kummemmin. Nimittäin esim. Vuoden 2016 vaaleissahan Donald Trump sai oikeasti vähemmän ääniä kuin Hillary Clinton, mutta koska Jenkkien äänestyssysteemi on sellainen kuin on, niin silti Donald Trump onnistui vaalit voittamaan. Eli mistä on kyse? Käydään läpi. Ensinnäkin Yhdysvalloissa on tosi heikko äänestysaktiivisuus. Kun Suomessa viime presidentinvaaleissa äänestysaktiivisuus oli noin 69,9%, niin Jenkeissä ensin kansalaisen pitää rekisteröityä äänestäjäksi, eli rekisteröityneeksi äänestäjäksi. Tämä tapahtuu esim. Verkossa tai face to face. Sen jälkeen rekisteröitynyt äänestäjä saa sen äänestyskortin, jossa kerrotaan, mihin hänen pitää mennä äänestämään. Ja monesti näillä äänestyspaikoilla voi olla jopa tuntien jonot, eli se voi olla oikeasti aika NS-työlästä äänestää, mutta nykyään on myös yleistynyt paljon esim. Kirjeitse äänestäminen, varsinkin jos pystyy todentamaan, ettei pääse paikalle silloin äänestyspäivänä. Näistä rekisteröityneistä käyttäjistä vaan noin 60% menee äänestämään. Ja kaiken kaikkiaan ihmisistä, ketkä voisi äänestää, niin noin 55%. Eli ihan huomattava ero siihen Suomen noin 70%. Tämän lisäksi tämä itse systeemi, tämä on vähän erikoinen. Jenkeissä on se 50 osavaltiota, joista noin 10, vähän reilu 10, on niin sanottuja vaan kieliosavaltioita. Noin 20 on punaisia, eli republikaanisia, noin 20 on sinisiä, eli demokraattisia. Näin niin kuin tosi raffisti sanottuna. Vaan kieliosavaltiot on niitä osavaltioita, joilla on väliä. Nimittäin vaan kieliosavaltiot on niitä, jotka
on kannatukseltaan aika siinä tasassa. Eli ne ei ole kumpaakaan selkeästi demokraattisia eikä selkeästi republikaaneja. Ja tämä systeemi toimii niin, että jokaisessa osavaltiossa on tietty määrä valitsijamiehiä, ja näillä valitsijamiehillä voitetaan vaalit. Vaalit voittaa, jos saa 270 valitsijamiestä puolelleen. Jos osavaltion kannatus on edes 1% isompi, esim. Republikaanien puolelle, niin republikaanit saa koko tämän osavaltion valitsijamiesten äänet. Tämän systeemin ideana on se, että pienemmätkin osavaltiot pystyisivät osallistumaan enemmän tähän tulokseen, mutta toki silti isoilla tai korkean väkilukuisilla osavaltioilla on enemmän näitä valitsijamiehiä osavaltiossaan kuin jossain pienemmässä osavaltiossa. Eli sen takia vuoden 2016 vaaleissa Donald Trump voitti Hillary Clintonin, vaikka sai vähemmän ääniä, koska hän sai enemmän näitä valitsijamiehiä, eli näitä niin sanottuja vaankieliosavaltioita, eli näitä, jotka on vähän kiikun kaakun, niin hän voitti niitä enemmän kuin mitä Hillary voitti. Jonkun mielestä tämä systeemi voi olla tyhmä, mutta mun mielestä se menee niin, että on turha valittaa systeemistä jälkeenpäin. Tämä tilannehan johtaa siihen, että moni jättää äänestämättä. Esimerkiksi Texasissa on viimeksi vuonna 1976 demokraattien jäsen voittanut tämän osavaltion ne valitsijamiehet puolelleen. Eli on hyvin todennäköistä, että jos sä edustat republikaania, niin sua ei paljon huvita mennä jonottamaan mihinkään äänestämään, vaan sä jätät äänestämättä vaan rohkeasti sen takia, koska sä tiedät, että anyway mun osavaltiossa ääni menee esimerkiksi tässä tapauksessa republikaaneille. Kun sitten taas esim. Kaliforniassa sama homma on demokraateilla, että ei demokraatin tarvitse edes mennä äänestämään, koska Kaliforniassa demokraatit voittaa aina sen osavaltion valitsijamiehet. Sen takia se, että jompikumpi on saanut enemmän ääniä tällä systeemillä, niin se on oikeastaan samantekevää, koska tämä systeemi myös kannustaa joitakin olemaan äänestämättä. Toivottavasti te nyt hiffaatte. Eli jos osavaltion sisällä demokraatit saa enemmän ääniä, ne saa kaikki sen osavaltion valitsijamiehet puolelleen. Eli käytännössä, jos noin 40 osavaltioa, noin karskisti sanottuna, on jo jakaantunut jompaan kumpaan leiriin, niin kampanjoinnissa oikeasti tarketoidaan vaan noin 10 osavaltioa, jotka ei ole vielä oikeastaan silleen selkeästi kumpaakaan. Koska on ihan turha esimerkiksi republikaanin edustajan tarketoida Kaliforniaa osavaltiona, koska se ei tule koskaan sitä voittamaan. Tämän takia myös tämä vaalikampanjointi tapahtuu enemmän näillä nimenomaan näillä kiikunkaaku-alueilla kuin näillä varsinaisilla jo päättäneiden osavaltioiden alueilla. Nyt, kun tämä on avattu tämä tilanne, tämä on aika faktan täyteinen video, toivottavasti olette vielä messissä tässä. Mutta nyt on se aika, mitä olette varmaan otsikosta oottaneet, nimittäin mitä mä oon mieltä ja mitä gallupit on mieltä tämänhetkisestä tilanteesta. Että kenestä tulee vuoden 2020 presidentinvaalien voittaja Yhdysvalloissa. Vuonna 2016 mä päädyin Donald Trumpiin ja se oli oikea ratkaisu. Tänä vuonna mun veikkaus herättää varmaan vähemmän ihmetystä kuin vuonna 2016 ihan vaan sen takia, koska tällä kertaa mä oon gallupien puolella. Tätä ei voi ihan 100% koskaan tietää varmaksi, mutta jotain tosi radikaalia mun mielestä pitäisi tapahtua, ettei tää veikkaus menisi kohilleen. Melko röyhkeän selkeästi uskallan luvata, että vuoden 2020 presidentin vaalien voittaja on demokraattien Joe Biden. Tällä hetkellä arvioitten mukaan, jos ei lasketa näitä kiikunkaakun osavaltioita, eli näitä vaankieliosavaltioita, niin pisteet valitsijamiehissä on automaattisesti Bidenille 212 ja Donald Trumpille 125. Jos tän ottaa huomioon, niin Trumpin pitäisi aika älytön määrä voittaa puolelleen noita osavaltioita, ketkä on vähän siinä päätöksen keskivaiheella. Prosenttien muodossa taas esim. BBC antaa Bidenille 50% ja Trumpille 43%. Pitää kuitenkin muistaa, että vuonna 2020 ei voi tietää, miten ihmiset siinä tähän virustilanteeseen Jenkeissä, jossa se on todella pahasti myllertämässä, tulee reagoimaan ja miten se tulee vaikuttaa ihmisten äänestysaktiivisuuteen. Mutta kaiken kaikkiaan mun tiivistys tilanteesta on se, että Joe Biden tulee olemaan Yhdysvaltain seuraava presidentti. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kerro, mitä tykkäsitte tällaisesta tosi faktapohjaisesta videosta. Kerro myös, opitko tästä jotain ja mitä sä veikkaat, kuka tulee voittamaan presidentin vaalit 2020. Jos haluatte nähdä jatkossa myös tällaisia syvällisiä aihevideoita, jotka liittyy myös muihinkin aiheisiin kuin rikokset, niin painakaa tuosta tykkäystä, niin mä näen, että tällaisille videoille on halua ja tarvetta jatkossakin. Tämmöiset on aika työläitä väsätä, joten missään nimessä, jos näitä teitä miellytä millään tasolla, niin sitten näitä ei kannata tehdä myöskään. Kiitos, että katsoit tämän videon. Ei muuta kuin erittäin hyvää päivänjatkoa ja se on moro!
My life depends on trying to figure a scribble I could let loose. Dodging the dribble that they trying to throw my way. I think I figured that them figures out to get you. Let them pull the strings that trigger what you say. Think it's difficult to get out of my brain. I wish life